Tervetuloa Metropolian Myllypuron kampukselle. Järjestämme ainutlaatuisen pop-up-tapahtuman, joka kokoaa yhteen Helsingin urheiluseurojen edustajat ja Hymykylän asiantuntijat. Tapahtuman keskiössä on verkostoituminen, keskustelut kumppanuuksista ja mahdollisuus tutustua kampuksen laajaan palvelutarjontaan. Ohjelma alkaa yhteisellä kahvitilaisuudella, jonka jälkeen jaamme osallistujat pienryhmiin tutustumaan kampuksen tiloihin ja palveluihin. Esittelyssä ovat muun muassa fysioterapian, liikelaboratorion ja muiden asiantuntijoiden tarjoamat palvelut. Tapahtuma tarjoaa loistavan tilaisuuden urheiluseurojen edustajille esittää omia tarpeitaan ja keskustella mahdollisista yhteistyökuvioista Hymykylän kanssa. Erityisen tärkeänä pidämme aiempiin kumppanuuksiin perehtyneiden henkilöiden osallistumista. Tule mukaan, verkostoidu ja suunnitellaan yhdessä kestäviä kumppanuuksia.